nämä miehet, mun mies Vesa ja Eliessa sanoi mulle tossa, että mä saan aloittaa tässä ensin. Ja mä oikeastaan pikkusen jännitti, kun mä tulin tänne kirkkoon, koska se mitä mä olin ajatellut, että mä teille tälle jaan tai puhun, niin se lappu jäi kotiin. Ja mulla on tässä nyt oikeastaan ihan todella tässä Herran edessä. Mutta tuossa oli niin valtava ylistys, että mulla se jännitys kokonaan hävisi. Että mulla oli ensin semmoinen jännitysapu, että mitäkään tästä tulee, kun se lappukin jäi kotiin. Mutta nyt mä en jännitä yhtään. Kiitos Herralle. Viime keväänä mulla oli aika rankkaa aikaa ja mä olin sairaslomalla ja olin pitkään ollut sairaslomalla jo ja monenlaista siinä mietin ja mietin mun mahdollisuuksia niin, että mitä mä teen tässä elämässäni. Ja sitten kesäkuussa mä päätin sanoa itseni irti töistä ja se oli tavallaan semmoinen uskon ratkaisu jollain tavalla, että mä päätin vaan hypätä johonkin uuteen, mihin mä koin, että Jumala on mua oikeasti kutsumassa, tietämättä oikeastaan yhtään, mitä se oli, se uusi. Ja me lähdettiin kesällä heinäkuussa mun miehen Vesan kanssa tuonne Pohjois-Norjaan yhteen konferenssiin. Tämä konferenssi oli sellaisessa paikassa kuin Lapsiohka. Me oltiin siellä sen 5 päivää siellä Lapsiohkassa ja siellä oli aivan valtava Jumalan läsnäolo. Ja ennen kaikkea se ylistys, mitä siellä oli, niin se oli ihan mahtavaa. Ja mä koin siellä, että Jumala uudisti todella mut. Ja mä sain sellaisen uuden voiman ja uuden luottamuksen Jumalaan, että Jumala tietää mun elämässäni ihan kaiken. Ja todella se viikko muutti mun ja mun mieheni elämää. Ja me lähdettiin sinne oikeastaan sen takia, että meillä oli jo aikaisemmin ollut sellainen ajatus, että Jumala haluaisi, että me lähdettäisiin Lapin kouluihin evankelioimaan Lapin lapsia. Ja me lähdettiin sinne konferenssiin sitä varten, että voitaisiin siellä jakaa tätä meidän näkyä ja ajatusta ja saada sieltä niitä ihmisiä meidän yhteyshenkilöiksi ja rukoilemaan meidän puolesta. Ja todella Jumala teki myös niin siellä. Saatiin ihania uskovia ystäviä sieltä ja monet tuli antamaan yhteystietonsa ja sanoi, että he haluavat olla mukana tässä tämmöisessä kouluevankilioiden työssä. Ja todella silloin keväällä, kun mä sanoin itseni töistä irti, en yhtään osannut arvata, että mitä Jumala tekisi tänä syksynä. Ja yksi, mikä on aika ehkä sellainen jännä asia, niin siellä konferenssissa julkaistiin tämmöinen CD nimeltä Preacher. Ja se on saamenkielinen ylistys-CD. Ja me ostettiin se sieltä Lapsiohkasta ja me lähdettiin kotiin ajamaan sieltä 1300 kilometriä, sieltä oli, tai reilu 1300 kilometriä, niin se CD soi meidän autossa koko matkan, aivan koko matkan. Ja me ylistettiin, kun me ajattiin tänne etelään. Ja se oli jotain niin valtava Jumalan läsnäolo siinä saamenkielisessä ylistyksessä. Ja nyt kun me ollaan lähdössä sunnuntaina, Eliezer ja Vesa ja minä, kohti Oulua ja sieltä kohti ihan pohjoista Nuorgamia ja Kilpisjärveä, Hetta, Rovaniemi, Enontekijö, Kemijärvi, en muista edes kaikkia paikkoja, mutta me ollaan opeteltu Vesan kanssa siitä CD:ltä
yksi saamenkielinen ylistyslaulu. Ja se on yksi oikeastaan sellainen todella uskon hyppy, koska meistä ei kumpikaan sanonut sanakaan mitään saame, ei yhtään mitään. Ja me ollaan oltu Skype-puhelun kanssa yhteydessä tuonne Utsjoelle tämän laulun tekijään. Ja hän on opettanut meitä Skypein kautta lausumaan tätä saameena. Todella voi sanoa, että ihan Herra on tosissaan auttanut tässä. Ja tämä saamenkielinen laulu on yksi sellainen, jota me halutaan laulaa siellä kouluissa, koska siellä on saamea puhuvia lapsia ja monet niistä opiskelee saamenkieltä. Niin keväällä en osannut kyllä yhtään arvata, että saamenkieltä olisi nyt sitten tänä syksynä lähdössä laulamaan, itse asiassa joikaamaan. Okei. Me lauletaan Vesan kanssa tämä laulu teille. Ja meillä olisi ollut tässä laulusta kyllä sanatkin PowerPointina, mutta ne jäi nyt kotiin. Että nyt saatte vaan kuunnella. Ja saa osallistua joikuun. Saa jo osallistua joikuun kohtaan. Tämä kuulemma yleensä kirjoittaa. Ja tämä on nyt siis ihan ensimmäinen kerta, kun me lauletaan tätä muualla kuin kotona. Mä luen tästä nämä suomenkieliset sanat. Pesa, tässä ei ole näitä suomenkielisiä sanoja. Onko sulla vielä? Okei, sanoksi sä nyt? Eli sanat menee suunnilleen näin. Ylistys ja viisaus, kiitos ja kunnia, voima ja valta meidän Jumalallemme, aina ja ikuisesti, aina ja ikuisesti. Sitten täällä toisessa säkeistössä, Pyhä Jeesus, minä ylistän sinua, Jumalan poika, joka rakastat minua. Amen. Thank you.
Halleluja. Halleluja. Jesus elää. Amen. He's good God. He loves everyone. Hän on hyvä Jumala, joka rakastaa jokaista. Do you prefer this one or this one? Okay. That's not mine. We are good. Thank you. Hallelujah. I'm here very happy. I am not only very happy, I came for to thank you. Ja tulin myös kiittää teitä. You think why I'm telling thank you? Ehkä mietit, mistä kiitän. I didn't say mistake. En kylläkään niinku sanonut mitään virhettä, kyllä mä kiitän. That's the meaning. Tarkoitan tätä. Something is repeating here. Jotakin toistetaan. Don't be sad. Älä ole surullinen. Because disciples are very important, they asked Jesus opetuslapset koki tärkeäksi kysyä Jeesukselta something very special, tärkeitä asiaa. They found something very special in Jesus. Opetuslapset löysi jotain tai näki jotain tosi erityistä Jeesuksessa. Then finally they asked Jesus, sitten lopulta he kysyivät, we want to know. Jeesus, me halutaan tietää. Hallelujah. Jesus taught disciples. Ja Jeesus opetti opetuslapsia. The same thing we are practicing again and again. Tätä samaa meidän täytyy harjoitella koko ajan. So we want to read the same thing, Luke chapter 11, verse. Voidaan lukea Luukkaan 11. luvusta. 1 to 4. The Lord's Prayer. And it says when he was one place teaching, they asked how to pray. Yes. Luke, yes. Eli Luukkaan evankeliumin 11. luku ja jakeet 1-4. Ja kun hän oli erässä paikassa rukoilemassa ja oli lakannut, sanoi eräs hänen opetuslapsistansa hänelle, Herra, opeta meitä rukoilemaan niin kuin Johanneskin opetti opetuslapsiansa. Niin hän sanoi heille, kun rukoilette, sanokaa, Isä, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille joka päivä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, sillä mekin annamme anteeksi jokaiselle velallisemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Halleluja. Halleluja. Very, very simple thing Jesus teaches his disciples. Aika tosi yksinkertaisen asia Jeesus opetuslapsille. Disciple also very eager to learn these things. Ja opetuslapset oli janoisia oppimaan näitä asioita. And there is a very good prayer teacher teach to here. Tässä on tosi mahtava rukous. Just I want to touch only verse 2, your kingdom must come. Ja tästä erityisesti haluan tätä jaetta 2 korostaa, ja tässä sanotaan, tulkoon sinun valtakuntasi. Very simple thing, your kingdom must come. Yksinkertainen asia, tulkoon Jumalan valtakunta. I was thinking, what is God's kingdom? Ja mietin, että mikä on Jumalan valtakunta. In the morning I was reading Psalm 146. Aamulla luin psalmista 146. Yeah. 146, 7 and 9. Psalmista 146. And 10. 7 and 9. Verse 7 and 9. 9, 10. 9 to 10. No way. Eli psalmista 146. 146. Yes. It's about 7 and 9, 10. Yes. Eli 146, 7 ja sitten 9-10 myöskin. Joka hankkii oikeuden sorretuille, joka antaa leivän nälkäisille,
Herra vapauttaa vangitut. Herra varjelee muukalaiset, olkoon orvot ja lesket, mutta jumalattomana tien hän tekee mutkaiseksi. Herra on kuningas ja kaikkisesti sinun jumalasi Sion polvesta polveen. Halleluja. Halleluja. God gets bread for the orphan. Yes. This is the God's kingdom. Tässä on Jumalan valtakunta. He want to feed poor. Hän tahtoi antaa leivän. He want to lift those who are on the floor. Hän halusi nostaa ne, jotka on niinku alas painetut. What do you say? This is God's kingdom? Eikö tässä ole Jumalan valtakunta? Mitä mieltä olet? Because I was in the street. Mä olin lapsena kadulla. When I was 12 years. 12-vuotiaana. I don't know my father's how they love me. Ja en ollut oppinut tuntemaan isän rakkautta. I was in the street as a beggar. That is my last. Ja silloin lopulta päädyin sitten kerjäläiseksi kadulla. I was standing in the street, you know how Indian streets. Te tiedätte ehkä minkä näköisiä intialaiset kadut on, niin siellä kadulla. Fatherless. Isättömänä. Houseless, foodless. Ei ollut siihen aikaan kotia eikä myöskään. I don't know what to do. Enkä tosiaankaan tiennyt mitä voisin tehdä. But I listen small music in the microphone song. Sitten eräänä päivänä mä kuulin musiikkia jostain kovaäänisestä siellä. I went there. Menin sinne. Somebody was speaking. Ja siellä joku puhui mikrofoniin. The one word touched my heart. Ja yksi sana siellä kosketti minun sydäntäni. It changed my life. Ja se muutti sydämen, elämän. Beggar life is changed. Kerjäläisen elämä muuttui. You know what they told to me? Tiedättekö mitä siellä puhuttiin? They told only Jesus loves you. Tämä kolme sanaa, Jeesus rakastaa sinua. Just I believe that word. Mä uskoin sen sanan. Yksinkertaisesti. Someone loves me. Et joku on, joka rakastaa minua. I gave my heart to Jesus that day. Ja sinä päivänä mä annoin sydämeni Jeesukselle. The same day I have a good decision. Samana päivänä tein päätöksen. I told Jesus be my father. Ja mä rukoilin sille, että Jeesus on mulle isä. Until today. Ja tähän päivään asti. He is very good to me. Hän on ollut todella hyvä minulle. Hallelujah. Mitä Jeesus siellä? Jeesus elää. Yes, he is Jivikira. Tamilin kielellä sanotaan Jeesus Kristus siivikkiraaksi, sama asia siis, Jeesus elää. Amen. Why I'm telling these things, one missionary was preaching there. Ja minkä takia kerron näitä asioita on se, että se oli yksi lähetystyöntekijä, joka silloin kertoi tämän. India many people without many things. Intiassa on valtava määrä ihmisiä ilman oikeastaan mitään tarpeita tai peitteisiä tarpeita. They are living without God's kingdom. Ja myöskin he elävät Jumalan valtakunta ilman Jumalan valtakuntaa. But I know. Mut tiedän. Many missionaries came from European countries. Sen että on paljon ollut lähetystyöntekijöitä, jotka on lähtenyt eurooppalaisista maista. They give their life there. Ja monet on siellä antaneet oman elämänsä lähetystyöhön. They build God's kingdom there. Ja ovat rakentaneet Jumalan valtakuntaa. I am the one person. Ja mä olen vain yksi. I never seen who is that lady was preaching. Ja mä en ikinä edes nähnyt sitä naista, joka piti sen saarnan silloin. But I know one day I will see in heaven. Mutta varmasti tiedän, että yhtenä päivänä tapaamme taivaassa. Mitä? Amen. Amen. I will see them. Varmasti näemme. I'm waiting for that. Ja odotan sitä. So that's why I am here to thanks Europeans came to India to build God's kingdom. Kiittää, että eurooppalaiset on lähtenyt Intiaan rakentaa Jumalan valtakuntaa. They build many big orphanage. He on rakentanut monia isoja lastenkoteja. Hospital, church, orphanage. Sairaaloita ja kirkkoja. Ja this all happened because of the church here. Tämä kaikki on tapahtunut sen takia, että on ollut elävä seurakunta täällä. So I want to thank these church people here now. Siksi haluan kiittää teitä täällä seurakunta. The God's kingdom started building one by one. Many people are builded already in India. Et Jumalan valtakunta on rakennettu siellä Intiassa ja monet on sitä rakentanut ja sitten on toinen jatkanut siitä, niin toinen. Just I came to thank you and salute you. Nyt halusin tulla tän kiitoksen sanomaan teille ja tervehdyksen. That is my word.
Because many you are give many things to build God's kingdom in this world. I remember Olivia Nikkanen came from Finland. Olivia Nikkanen niminen henkilö lähti myös Suomesta lähetystyöhön. I was a young boy doing ministry. Silloin mä olin nuori mies, joka tein jo silloin. And he's from Finland. Töitä semmoisia pikkujuttuja autojen kirkossa. Hän oli Suomesta. Yes. The sister one day asked me, "What, where you're going? What you are doing?" Ja Olivia sisko kysyi yhtenä päivänä, että mitä sä teet ja minne olet menossa. I told her I'm doing like this. Ja kerroin mikä oli mun tehtäväni. Until this Olivia has put my face. He has put my face. Yeah, always. Ja sitten tämä Olivia katsoi minua tosi tarkkaan. He encouraged me in the ministry. Hän rohkaisi minua hengellisessä työssä. And a good sister. Hän oli tosi hyvä sisko. After I came to Finland, he was so happy. He told Eliezer, "I thank to you." Ja sitten myös Suomessa tapasimme, kun olin tullut Suomeen ekoja kertoja. Niin and like Rauna Helpi came to India. Rauna Helpi on lähetystyön tekijä, joka on lähtenyt. We went to village, small village. Ja Raunan kanssa olemme kiertäneet kylissä, valtavassa määrässä kyliä. I had a very good friendship with Rauna Helpi as a father. Ja olen kokenut, niin kuin, että se ystävyys Raunan kanssa on niin kuin, vähän sellainen niin kuin, suhde many, isän. Many Finnish friends, they visited India to spread God's word. Ja monet suomalaiset ystävät on vierailleet Intiassa jakamassa Jumalan sanaa jakamassa. I am very happy, that's why here. Siksi mä oon iloinen täällä. Around Vesa and Anne, they came to India. Vesa ja Annekin on tullut to Intiaan. Preach gospel. Kertoo evankeliumia. Because this prayer getting fulfilled. Tämä rukous täyttyy koko ajan. The prayer is very important. Rukous on tärkeä. You should see that fulfilled. Ja answered. Se on tärkeää, että myös nähdään rukous vastauksia. The God's kingdom came in India. Many people coming to Christ now. Jumalan valtakunta on tullut Intiaan ja tällä hetkellä valtavat joukot tulee uskoa Intiassa. Please pray for India. Kiitos, jos rukoilette Intian. Sometimes we don't know what to pray. Joskus emme tiedä mitä rukoilla. But keep quiet. Mutta ollaan sitten hiljaa. God will put you something in your heart. Jumala antaa jotakin sun sydämeen. He will put your burdens in your heart. Hän antaa sellaisen rukoustaakan sydämeen. One day I was sleeping in the roof. Eräänä päivänä mä nukuin katolla. In India it is able to sleep in a roof. Intiassa open. Se on mahdollista nukkua talojen katoilla. I was sleepy without food. Ja silloin ei ollut varaa ruokaa. But I am not crying. Mutta en ollut mitenkään onneton. I was sleepy very nice. Mä nukuin tosi hyvin. But one man want to do against me and doing witchcraft. Siellä oli yksi henkilö, joka halusi koittaa tai tehdä tällaisia niinku noitua. He want to disturb my sleep or he want to disturb my life. Hän halusi aikaansaada häiriötä mun elämässä ja halusi häiritä myös niin, että mä pystyisin nukkumaan. But I was sleepy there. Nukuin siellä. Very deep sleep. Ja oli tosi hyvä tunne. But inside the spirit is praying. Mutta koin sisälläni niin kuin henki rukoilee. I was sleepy very nice. Ja sain hyvät yöunet. People are sleeping nearby. Jotkut ystäväni nukkui siinä lähellä. They are all afraid. Oh. Ja he koki sellaista suurta pelkoa. Because devil is disturbed them. Koska siinä oli sellainen pahan hengen painostus. They came and saw me, I am sleeping very nice. Ja hän tuli katsoa, miten toi voi nukkua tosi tosi hyvin. Afterward they asked me, "Hey, get up." Sitten he herätti minut. How can you sleep very nicely? Miten pystyt nukkumaan noin? We all disturbed. Me ollaan kaikki ihan niin kuin but they told me. He kertoivat. You are very sleepy, but you are speaking in tongues. Et samalla kun sä nukuit, niin rukoilit kielellä. You are in deep sleep. Vaikka olit syvässä unessa. We all afraid running here and there for devil. Me kaikki oltiin täällä niin hädissään tässä tilanteessa. But the Holy Spirit in you. Mut Pyhä Henki tiesi. The Spirit will know what to pray. Henki tietää, mitä pitää rukoilla. Amen. Amen. God will bless you. Jumala siunaa teitä. You are a very small group for prayer. Te olette tosi niin kuin tämmöinen pieni rukousryhmä. But God will put you something in your heart. Mut kun Jumala laittaa jotain sydämeen. You can be silent and pray. Silloin voit olla hiljaa Herra edessä. I'm very happy about these things. God's kingdom to come down.
Olen iloinen tästä asiasta, että Jumalan valtakunta. This is our prayer every day. We are praying repeatedly. Tätä me rukoillaan jatkuvasti kaikki. In India, many churches growing, small churches. Intiassa monet kirkot kasvaa, seurakunnat ihan valtavasti. Every day people they want to make a bigger and bigger. Ja seurakunta rakennuksia pitää jatkuvasti suurentaa. Give a big hand to Christ Jesus. Annetaan Jeesukselle. Taputaan. Because church is growing. Seurakunta kasvaa oikeasti. Because of, I know that is your prayer. Ja se johtuu siitä, että that is your, teidän rukoustenne. Your sacrifice. Ja myös teidän uhrautumisen kautta. That's why I'm here to salute everyone here. Siksi haluan kaikkia kiittää. So thank you. Kiitoksia. We honor you. Ja kunnioitamme teitä. Please remember and pray. Muistakaa meitä rukouksessa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Tervetuloa Intiaan. Moikka. No niin, jos Helja tai ketään muu ei vastusta, niin mäkin jaan vielä muutaman ajatuksen, mitä mulla on tässä sydämellä. Meillä on mun saksalaisen kelloni mukaan aikaa on vielä noin 13 minuuttia tässä, mitä on sovittu suunnilleen, mutta ei mä varmaan tarvii niin paljon. Mä olen kans kokenut ihan valtavan siunauksen tästä, mistä vaimoni Anne mainitsi tästä hengellisestä kokoontumisesta. Todellakin hengellinen kokous, kun me tullaan yhteen, niin todellakin siinä on jotain enemmän. Meidän kannattaa tulla yhteen, meidän kannattaa tulla rukoilemaan, meidän kannattaa tulla ylistää. Ihan mahtavaa ylistää täällä, ihan mahtavaa nähdä, kun lapset ylistää. Sitä voisi nähdä niin kuin paljon lisääkin. Ja mä olen ehkä jossain määrin kipuillut sellaisen asian kanssa, että minkälainen on isän rakkaus. Se on ehkä nyt tämä päällimmäinen juttu. Ja se lähti kyllä, no se on lähtenyt tietysti ihan lapsuudesta asti liikkeelle tämä tarina, mutta en mä niin pitkästi ehkä nyt kerro. Mutta jotenkin tämä on uudelleen tullut, nyt Jumala on nostanut tähän pinnalle tuossa kesän konferenssissa siellä pohjoisessa. Siellä tuli todella vahva sellainen vahvistus siitä, että isä rakastaa. Taivaan isä rakastaa. Ja jotenkin tämä on se pääjuttu, minkä mä haluan sanoa teille kanssa kaikille. Mä en tiedä, missä elämäntilanteessa oot menossa tai minkälainen on ollut sun suhde sun omaan maalliseen isään. Tai mitä tällä hetkellä koet Jumalan kanssa ja onko kysymyksiä, mihin Jumala ei vastaa tai ei tunnu vastaavan. Ja muuta. Mä haluan sanoa, että taivaan isä rakastaa sua. Isä rakastaa sua. Ja tässä on muutama raamatun kohta, mitä mä haluan tästä jakaa. Täältä löytyy ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä yksi kohta. Täältä sanotaan näin. Ensimmäinen Johanneksen kirje ja kolmas luku ja ensimmäinen jae. Katsokaa, minkä kaltaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Sen tähden ei maailma tunne meitä, sillä se ei tunne häntä. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia. Se sana mikä on siinä Raamatun kohdassa roomalaiskirjeessä, että Jumala on antanut meille lapseuden hengen, jossa me huudamme Abba Isä. Niin englanninkielinen King James Raamattu sanoo sen sanan, siinä on spirit of adoption, eli niin kuin adoption henki. Jumala on todella, ja hän todella haluaa meidät hänen lähelleen, niin kuin todella rakastava isä haluaa oman lapsensa. Sä voit ajatella, jos sulla on ollut tosi hyvä suhde isään, ja sit siitä vielä potenssiin 100 tai 1000 enemmän sellainen taivaan isä. Mutta mä uskon, että me voidaan Raamatun kautta oppia tuntemaan taivaallista isää Jeesuksen Kristuksen kautta. Jeesuksessa me nähdään taivaallinen isä, vaikka meidän oma isäsuhde olisikin ollut vaikka sitten ihan minkälainen tahansa. Mä listasin tuossa pari päivää sitten, lähdettiin Turkuun käymään Martin kirkkoon, niin listasin sinä aamuna muutamia adjektiiveja
minkälainen meidän taivaallinen isä on. Ja siihen ei mennä tulla mitään loppuun siihen listaan ollenkaan. Se oli ihan semmoinen hetki, että mä niinku pistin vähän ylös, että mun oma, siis paikka, missä mä rukoilen, on meidän sauna. Se on mun piilopaikkani Herran kanssa. Ja pistin ylös jotain juttuja, sitten mä olin jo lähdössä sieltä saunasta pois, ja sitten tuli taas, että ei, kyllä tämäkin on pakko lisätä tähän listaan. Se on nyt pienellä lapulla, mutta on tosi pienellä printillä. Taivaallinen isä, minkälainen isä meillä on? Isä meidän on iloinen. Kaipaa meitä, kaipaa. Kärsivällinen, kykenevä auttaja. Se voi olla, että joskus jollain meidän maallisella isällä olisi hyvä tarkoitus ollut ja hyvä tahto, mutta ei riitä rahkeet auttaa. Mutta taivaallisen isän riittää rahkeet auttaa sun tilanteessa. Paras lohduttaja. Antelias. Tämä on mulla iso kipukohta itse isänä, kun on kahden pojan isä. Antelias. Välittävä. Kiinnostunut, kannustava, rohkaiseva, läsnä. Uskalla omistaa tämä. Se sanoma, mikä Raamatusta löytyy, se kuva, minkä Jeesus näyttää Jumalasta isästä, se millainen Jeesus on, niin ehkä voi jossain määrin tulla ehkä ajatus jopa, että onko tämä liian hyvä ollakseen totta. Voiko olla näin? Voiko olla näin hyvä? Ei muutos, ei vaihteen varjoa, sanotaan selvässä, ei muutosta. Kai jokainen hyvä ja täydellinen anti tulee valkeuksien isältä. Kyllä se vaan on niin hyvä. Kyllä Jumala vaan on niin hyvä. Aamen. Ei ole muutos. Ei ole sellaisia niin kuin juttuja, mitkä varjostaisi. Niin kuin täällä me kuljetaan niin kuin sellaisten varjojen maassa. Meidän perheessä voi olla sellaisia varjoja. Mutta taivaallisen sisässä ei ole. Taivaallisen isä ei ole koskaan välinpitämätön susta. Ei ole vihainen. Jumala, isä ei ole sulle vihainen. Uskalla ottaa vastaan tänään. Eikä ole etäinen. On tosi lähellä. Eikä ole myöskään liian kiireinen. Ei hylkää sua koskaan, ikinä. Eikä käytä millään tavalla sua hyväksi. Aika mahtavia juttuja. Liian hyvä ollakseen totta, mutta totta se on. Totta se on. Ja sitten, mä nyt muista ihan miten se tarkkaan menee suomennetussa Raamatussa hebrealaiskirjassa, mutta mä oon aika paljon lukenut King James-käännöstä viime aikoina, niin siellä puhutaan Jeesuksesta hebrealaiskirjassa. Siinä sanotaan, se on se jae, missä sanotaan, että hän on hänen olemuksensa säteily ja hänen niin kuin, kirkkautensa kuva. Jeesus on tarkka kuva siitä, minkälainen isä on. Ja mä haluan vielä jättää sellaisen ajatuksen tähän loppuun. Sä olet se Jumalan lempilapsi. Sä olet se isän lempilapsi. Taivaan isän lempilapsi. Se Joosef, joka sai sen värikkään viitan, jota muut veljet kadehtivat. Mä uskon, että meillä Suomessa on semmoinen niin kuin taipumus, ainakin mulla on, että mä helposti näen jotenkin itseni siinä vähän niin kuin siinä veljen joukossa, siinä Joosefin veljen joukossa. Siinä, että no okei, toi on pikkusen rakkaampi toi joku toinen tyyppi, ja toi tuntuu olevan tosi lähellä Herraa, ja tuolla on valtava pyhän hengen voitelu, ja ne varmaan saa jotain erikoislahjoja ihan jatkuvasti, ja on jossain erikoisasemassa jotenkin pikkusen niin kuin saa aina enemmän kuin mä. Ainakin mulla on taipumus nähdä se näin. Mutta mä uskon, että tämä on Jumalan sana sulle just tänään. Sä olet se Joosef. Sä olet se Kristuksessa, Jeesuksessa. Sä olet se lempilapsi. Ja Jumalan riittää kykyä ja leveyttä ja syvyyttä siinä rakkaudessa niin, että siihen mahtuu joka ikinen, joka on Kristuksessa siihen lempilapsiasemaan. Ei yhtään tarvitse katsoa sivulle. Ei yhtään tarvitse katsoa, mitä joku toinen saa. Sä olet siinä niin kuin avoimen taivaan alla. Jumala vuodattaa sulle kaiken oman henkensä, kaiken rakkautensa, kaiken lohdutuksen. Ja jos joku ei meinaa tätä uskoa, että se näin hyvin voi olla tämä asia, niin vielä otetaan yksi jae tähän loppuun. Katsotaan täältä vielä, jos mä löydän sen. Johanneksen evankeliumista. Todistusaineistoa. Raamatus on todistusaineistoa. Voiko olla niin, että sä olet se lempilapsi? Sä olet se, jolle isä haluaa vuodattaa rakkautensa. Jeesus rukoilee siinä loppurukouksessa opetuslasten kanssa. Johanneksen evankeliumi 17 ja vaikka jakeesta 22-23.
Ja sen kirkkauden, jonka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, että he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä ja sinä minussa, että he olisivat täydellisesti yhtä, niin että maailma ymmärtäisi, että sinä olet minut lähettänyt. Ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet minua rakastanut. Me pystytään uskoa se, me ollaan luettu Raamattua, me pystytään uskoa se, että taivaan isä rakastaa Jeesusta. Mutta tässä Jeesus sanoo, sinä olet rakastanut heitä niin kuin sinä olet minua rakastanut. Ihan samalla rakkaudella. Jeesus on omalla verellään, ristin kuolemallaan, tämän aseman ostanut meille. Onko liian hyvä ollakseen totta? Mahtavaa tämä on. Ihmeellistä. Ja tästä isän rakkaudesta ja siitä Jeesuksen sylistä, mihin mahtuu kaikki pienet lapset, Lapin koululaiset ja Etelä-Suomen koululaiset ja Tuusulan koululaiset ja Tuusulan kirkkolaiset, sanan rukouksen iltalaiset, mahtuu siihen syliin. Siitä halutaan kertoa nyt sitten tänä syksynä Lapin kouluilla. Ja 8 viikkoa olisi tarkoitus olla liikenteessä. Mun täytyy itsekin oikein sanoa se tässä nyt niin kuin ääneen, koska nämä meidän aikaisemmat kiertoit, niin me ollaan kyllä välillä tuntu kotiin sentään käymään. Eli tämä on nyt 8. meidän, me kutsutaan intialaiseksi pyhäkouluksi tätä meidän esitystä, mikä on kouluilla käynnissä. Tämä on 8. niin kuin tämmöinen jakso, työjakso. Ja aikaisemmin ollaan kyllä sentään välillä tultu, oltu viikko ehkä jossain ja sitten tultu pariksi päiväksi taas kotiin tai sillä tavalla, mutta nyt siis olisi tarkoitus sunnuntaina lähteä ja palata 8 viikon päästä takaisin. Ja Anne tuossa noita paikkakuntia luetteli, missä on ovet avattu. Monta ihmettä on tapahtunut siinä nyt jo tässä, kun ollaan oltu yhteydessä kouluihin. Esimerkiksi, en nyt sano paikkakuntaa, mutta yksi rehtori päätti, että ei heidän, enkä kysynyt syytä sen tarkemmin, en mä koskaan kysellä syytä, mutta hän päätti, että ei heidän koulullaan nyt ole kiinnostusta tänä syksynä tällaiseen esitykseen. Ja mä yleensä jätän sen siihen, me kunnioitetaan, mitä, totta kai mitä meille sanotaan, me ei ruveta mitään vänkäämään eikä tunkemaan mitään jalkaa minnekään oven väliin. Vaikka Jeesus kyllä sanoi, että pakottakaa heitä tulee, mutta ei me ole käytetty sitä taktiikkaa tähän kouluun. Niin ajattelin vielä, että mä laitan vielä yhden viestin. Meillä on yksi päivä aikaa vielä sillä paikkakunnalla, tosi pohjoisessa tämäkin paikkakunta. Ja siellä on tyhjä päivä vielä. Mä laitan vielä viestin sitten pari päivää sen jälkeen, kun se päätös oli tullut. Että yksi päivä on siinä lähistöllä vielä tyhjänä. Ja meniköhän siitä muutama tunti siitä mun sähköpostista, niin sieltä tuli vastaus siltä rehtorilta, niin tuli vastaus, että tervetuloa koululle. Ei mitään selitystä. Pelkästään vaan tervetuloa koulullenne ja nyt mennään siihen kouluun ja sekä alakoulun puolelle että yläkoulun puolelle se halusi vielä molemmille puolille se koulusen tilaston. Rukouksen kautta näitä ovi aukeaa ja nyt kun te näette meidät tässä, niin mä haluan, että te rukoilette meidän puolesta. Olette nyt nähneet Annun ja Eliezeria, mutta Eliezerin perhe on siellä Intiassa, tarvii yhtä lailla rukousta, siellä on vaimo Samadanam ja sitten on tyttäret Ruth ja Olivia. Ruth on englannin kielen opettaja Chennain kaupungissa ja Olivia opiskelee tällä hetkellä niin kuin vastaa lukion 3. luokkaa siellä. Ja rukoilkaa myöskin meidän poikien puolesta. Meillä on Markus 19 menossa kohta armeijaa, tässä Tuusulassa asustelevat ja Joona sitten opiskelee tässä Keski-Uudelmaalla myöskin. Joka aamu kun heräät loka-marraskuun aikana, mä en tiedä miten sä yleensä herät aamulla, niin tässä tulee ekana mieleen, mutta jos sä oot sellainen, että sä tykkäät mennä rukoukseen, niin muista tämä hetki nyt tässä, tämä hetki. Et siellä on nyt yksi semmoinen ruskea mies ja sitten semmoinen yksi vähän vaaleampi silmälasipäinen mies ja sitten hänen vaimoni jossain Lapin koululla. Eikä meillä ole mitään muuta tarkoitusta sinä päivänä kuin saada se sanomaan, että Jeesus välittää niistä lapsista ja rakastaa niitä, haluaa, että pääsee isän syliin. Me lauletaan lauluja. Tämä on meidän ainut tämmöinen niin sanottu aikuisten laulu, tämä saamenkielinen siellä mukana. Kaikki muut on sellaisia Pekka Simo ja Lasse Heikkilän tällaisia lastenlauluja. Tosi reippailla syntetisaattoritaustoilla mennään. Eliezerillä on nukketeatteri, se on siinä ihan spesialistia. Missä sitten nyt kyllä paljon, kun emme saatu sitä roudattua tänne, mutta ehkä sitten myöhemmin joskus. Ja lasten tasoisesti vedetään. Niin joka aamu niin me ollaan jossain koululla. Ei ole yhtään semmoista arkipäivää nyt 8 viikkoon. Huomenna ollaan Järvenpään kristillisessä, tai tuossa Keski-Uudenmaan kristillisellä koululla, siitä alkaa. Ja sitten ollaan jo maanantaina Oulussa ja Muoksessa ja Yli-Iissä ja Kiimingissä ja jossain muussa. Niin jos sulla on tapana aamuisin rukoilla, niin rukoilla. Nyt on tosi hyvä tilaisuus mennä yhdessä eteenpäin Herran työssä ja
silleen, että Lapin lapset ja Pohjois-Pohjanmaan lapset saa kuulla Jeesuksen äänen. Ja että me pysytään terveinä ja auto pysyy tiellä ja kaikkea, mitä Herra johtaa. Tämä on kutsu esirukoukseen. Mä koen, että te, jotka nyt te olette toinen porukka, joka kuulee tämän. Martin kirkossa tiistaina ollut porukka ja nyt te olette toinen porukka. Niin mä haluan jotenkin piirtää sellaisen kuvan, että te olette tässä ihan yhtä lailla mukana. Tälleen Jumala toimii. Ei jutut mene läpi. Ei se ole sama tilanne, jos ei ole rukoustukea. Niin ei se ole samanlaista. Ei tapahdu samoja asioita. Ei aukea niitä ovia, mitä pitäisi avata. Tulee ongelmia, mitä ei Jumala tahtoisi tulee. Me tarvitaan sitä, että te rukoilette ja pyydätte tähän maahan sitä, että lapset ja nuoret saa kuulla Jeesuksen äänen. Kiitos todella sydämet, kiitokset ja ihan koen sydämessäni, että ei ole todellakaan sattumaa, että te olette tänä iltana täällä. Koska tämä sattuu olemaan juuri esirukoilijoita. Uskollisia esirukoilijoita, joilla on juuri lapset ja nuoret, tämän maan lapset ja nuoret sydämellä. Joten se on aivan niin kuin Jumalan kehoitus. Se, mikä Vesa sanoi tuossa, että muistetaan, 8 viikkoa lyhyt aika, muistetaan todella tätä. Ja nyt me saamme, meillä on etuoikeus ja mahdollisuus antaa sitten juuri Eliezerin työhön. Tämä Intian missio, jonka kautta tämä toimii. Ja Rauno Helppi muuten tulee sitten 6.10. eli ensi torstaina tänne myöskin sitten julistamaan. Mutta otetaan nyt tämä rakkaudella.